Huomenta munkin puolesta. Mun nimi on Minna Lindqvist ja mä tuun tosiaan Väestörekisterikeskuksesta ja sieltä varmennepalveluista. Ja mä esittelen tänään terveydenhuollon varmennepalveluita, käyttöönottoon liittyviä asioita ja tuon lopuksi on sitten muun muassa kortin uusimiseen liittyviä asioita. Eli VRK on toiminut lakisääteisenä viranomaisvarmentajana joulukuusta 1999 lähtien ja terveydenhuollon osalta joulukuusta 2010 lähtien. Ja nyt vuoden vaihteessa tulee sitten sosiaalihuolto vielä mukaan. Ja VRK on Suomessa ainut laatuvarmenteita tuottava varmentaja. Ja tällä laatuvarmenteella tarkoitetaan sitä, että VRK:n varmennekortilla tehtävä digitaalinen allekirjoitus vastaa juridisesti tätä käsin kirjoitettua allekirjoitusta. Eli sitä tarkoittaa laatuvarmenne. No näistä terveydenhuollon varmennepalveluista tässä on ensimmäisenä terveydenhuollon ammattikortti. Ja terveydenhuollon ammattikorttia käyttää sellaiset terveydenhuollon ammattilaiset, joiden ammattioikeus voidaan vahvistaa Valvirasta, terhikkirekisteristä. Ja vuodenvaihteen jälkeen tämä kortti muuttuu sote-kortiksi. Se näkyykin tuolla jo. Ja se laajenee sitten vähitellen vuodenvaihteen jälkeen. Ja itsessään nämä kortit on kuvallisia tai kuvattomia. Ammattilainen itse päättää hakiessaan korttia, että haluaako hän kuvallisen vai kuvattoman. Nämä kortit toimii PIN-tunnuksilla, eli ensimmäisellä PIN-tunnuksella kirjaudutaan järjestelmiin ja toisella tehdään sitten tämä allekirjoitus. Ja tosiaan, koska nämä kortit on sidottu näihin ammattioikeuksiin, niin silloin nämä on henkilökohtaisia. Eli ne on jokaisen ammattilaisen henkilökohtaisia kortteja. No, yksittäinen terveydenhuollon ammattilainen voi käydä tilaamassa ammattikortin mistä tahansa julkisen terveydenhuollon rekisteröintipisteestä. Tästä löytyy nämä linkit tänne ajanvarauspalveluun ja sitten tässä on kaikkien eri julkisen terveydenhuollon rekisteröintipisteiden yhteystiedot. Ja ehdottomasti siinä vaiheessa, kun sinne menee, niin kannattaa varata aika. Kortti on maksuton, mutta näissä rekisteröintipisteissä saatetaan pyytää hintaa tästä rekisteröintipalvelusta. No, ammattikorttien lisäksi on näitä henkilöstö- ja toimijakortteja. Henkilöstökorttia käyttää terveydenhuollon apteekkien muu henkilöstö ja toimijakortteja. Esimerkiksi konsultit, eli nämä, jotka on organisaation ulkopuolella. Toisin kuin tämä ammattikortti, niin nämä toimija- ja henkilöstökortit on sidottu ammattirooliin, eli työnantajaan. Ja näitä varten tarvitaan VRK:n kanssa asiakassopimus. No, sitten on vielä varakortti, eli sellaisessa tilanteessa, jossa kortti sattuisi jäämään kotiin tai katoamaan tai hajoamaan, niin ei tarvitse odottaa uuden kortin tilaamista, vaan odottaessa rekisteröintipisteestä saa varakortin käyttöön. Ja se on maksimissaan 3 kuukautta voimassa, mutta sen voi määritellä vaikka viikoksi, jos tarve on lyhyempi. No, näiden varmennekorttien hankkimisessa ja käyttämisessä tietenkin tärkeää on se, että ne on oikeilla henkilöillä, eikä päädy väärien henkilöiden käsiin. Ja tästä syystä ihan kaikki kortin hakijat tunnistetaan rekisteröintipisteissä. Eli riippumatta henkilön asemasta tai siitä, tunteeko rekisteröijä etukäteen kortin hakijan, ne kaikki tunnistetaan. Ja näitä hyväksyttäviä tunnistamisasiakirjoja on voimassa oleva henkilökortti, passi ja muovinen ajokortti. Sekä sitten tällainen poliisin tekemä erillinen tunnistamisasiakirja. Tässä on lyhyesti ohje tästä, mikäli tämän tyyppinen on tarpeen. Eli tämmöistä voimassa olevaa tunnistamisasiakirjaa ei ole, niin tällaisen voi sitten tällä ohjeella käydä hakemassa poliisilta. No, terveydenhuollon palvelinvarmenteita tarvitaan sit ensisijaisesti siihen, kun yrityksen potilastietojärjestelmistä välitetään tietoa kantaan. Ja näistä palvelinvarmenteista saa meiltä tietoa, vähän tarkemmin teknistä tietoa, tuolla lopussa on yhteystiedot. Ja palvelinvarmenteita varten tarvitaan sopimukset. Eli tosiaan, kun yksityinen yritys ottaa näitä
terveydenhuollon varmennepalveluita käyttöön, niin siinä yhteydessä tehdään sopimukset VRK:n ja tämän yrityksen kanssa. Asiakassopimus. Ja samalla sitten sovitaan tapauskohtaisesti, että onko tarvetta tällaiselle rekisteröintisopimukselle, ja sovitaan siitä, että miten tämä rekisteröinti käytännössä toteutetaan. Eli se voidaan toteuttaa joko niin, että yritykseen tulee oma rekisteröintipiste, tai sitten se voidaan toteuttaa valtuutuksella niin, että tämä rekisteröinti toteutetaan julkisen terveydenhuollon rekisteröintipisteessä. No niin, katsotaan saanko mä nyt pysymään tämän. Mutta tämä on sellainen asia, joka joudutaan tässä sopimusvaiheessa tapauskohtaisesti sopimaan, koska siihen liittyy se, että kuinka paljon teillä on tarpeita näiden varmennekorttien osalta. Tässä on sitten vielä pikkasen lisää tästä käyttöönotosta. Eli käyttöönottoa tukevia ohjeita löytyy aika paljon. Niitä löytyy tosi hyviä ohjeita Kanta Extranetistä, niin kuin tuossa oli aikaisemmin puhetta. VRK:n sivuilla on näistä varmenteista, ja sitten vielä Lääkäriliiton sivuilla on tosi hyviä ohjeita koottuna. Ja tosiaan sen jälkeen, kun on tehty sopimukset ja hankittu näitä varmennekortteja, niin jotta niitä voidaan käyttää, niin tarvitaan vielä kortin lukija ja kortin lukijaohjelmisto. Ja tämä kortinlukijaohjelmiston käyttöoikeus on sidottu näihin varmennekortteihin. Ja tästä löytyy sitten ihan avoimet linkit, joiden kautta tämä ohjelmisto voidaan meidän VRK-sivuilta ladata. Mä en ole nyt ihan varma sitten, että onko täällä sellaisia henkilöitä, joilla kelaimen käyttö on olennaista, mutta tässä on vielä tällainen step by step kelaimen osalta. Tämä on tässä ihan vaan sen takia, että tämä pikkasen poikkeaa. Tässä pitää vähän huomioida näitä versioita, niin tämä on sen takia nostettu tähän. Mutta jos te tiedätte, että kelain on teille tulossa käyttöön, niin silloin tämä on olennainen ohje teille. Sitten mä käyn vielä lyhyesti läpi näitä varmennekorttien uusimisia, vähän sähköistä sopimushallintaa ja sitten loppuun vielä yhteystiedot. Eli tosiaan varmennekortit on voimassa 5 vuotta. Ja tämä terveydenhuollon ammattikortti voidaan siis uusia missä tahansa julkisen terveydenhuollon rekisteröintipisteessä. Tuossa aikaisemmin oli niitä ajanvarauspalvelujen linkkejä, eli se kannattaa toimia sillä tavalla, että varataan sieltä aika. Sen lisäksi nyt marraskuussa avataan itsepalveluportaali, jossa ammattilainen voi itse uusia oman ammattikorttinsa. Mä en valitettavasti osaa tässä kohtaa sanoa tarkkaa päivää, mutta siitä sitten tiedotetaan VRK-sivuilla ja varmasti myöskin kantapuolelta tulee tiedotetta teille. Eli tähän portaaliin kirjaudutaan voimassa olevalla varmenteella. Ja sen jälkeen, kun tämä ammattilainen on tunnistautunut sinne järjestelmään, hän voi sieltä järjestelmän kautta tilata itselleen uuden kortin. Mutta itsepalveluportaalin käyttö tosiaan vaatii sen, että on olemassa se voimassa oleva terveydenhuollon ammattikortti. Ja sen jälkeen, kun tämä kortti on tilattu portaalin kautta, se toimitetaan julkisen terveydenhuollon rekisteröintipisteeseen. Siellä tämä tuleva kortinhaltija tunnistetaan ja se annetaan se kortti hänelle. Alkuvaiheessa se protokolla on tämä. Ja nämä asiat koskevat siis ammattikorttia. Sitten sen lisäksi, jos on käytössä henkilöstö- ja toimijakortteja, niin niiden osalta toimitaan sitten sen mukaan, mitä siinä sopimuksessa on sovittu. Eli mikäli yrityksellä on oma rekisteröintipiste, niin henkilöstö- ja toimijakortit uusitaan siellä. Tai sitten mikäli on valtuutus, niin ne voidaan uusia sitten sekä henkilöstö, ammatti että toimijakortit voidaan kaikki uusia sitten valtuutuksen pohjalta julkisen terveydenhuollon rekisteröintipisteessä. Eli tämä on nyt hieman haastavan tuntunen, koska yksityisillä terveydenhuollon rekisteröintipisteillä ei ole oikeutta rekisteröidä ammattikortteja, terveydenhuollon ammattikortteja. Niin sen takia tämä on vähän niin kuin monimutkainen tämän yksityisen terveydenhuollon osalta. Eli jos tehdään valtuutus julkiselle terveydenhuollolle, voidaan kaikki nämä kortit uusia siellä sen valtuutuksen pohjalta. Mutta jos yrityksellä on oma rekisteröintipiste, niin siellä on sitten vain toimija- ja henkilöstökortit. Mutta nämä on sellaisia asioita, mitä niin kuin voidaan neuvotella siinä sopimusten teon yhteydessä. Se riippuu siitä, miten iso yritys on ja kuinka paljon on tarpeita näille esimerkiksi henkilöstö- ja toimijakorteille. Niin että kannattaako perustaa sitä omaa rekisteröintipistettä vai toimitaanko valtuutuksen pohjalta.
Ja tosiaan VRK:ssa ollaan sähköistämässä sopimushallintaa. Tämä on ajankohtaista ensi vuoden alussa, eli ensi vuoden alkupuolella tulee tämmöinen uusi järjestelmä, jonka jälkeen kaikki sopimukset menee sähköisesti. Tässä on vielä tärkeitä yhteystietoja. Eli sopimusasioissa kannattaa olla yhteydessä tänne asiakashallinta.th-varmenne@vrk.fi. Silloin ei ole kenenkään yksittäisen henkilön takana ja niitä päästään heti käsittelemään. Neuvontapalvelu on sellainen, johon kannattaa ottaa yhteyttä, jos on jotain tällaisia käytännön kysymyksiä liittyen siihen korttien käyttöön, PIN- tai PUK-tunnuksiin, kortinlukijaohjelmistoihin, tämän tyyppisiä kysymyksiä. Ja sulkupalvelu on erittäin tärkeä yhteystieto myös, eli mikäli kortti on tarpeeton tai se häviää, niin on ehdottoman tärkeää, että se varmenne suljetaan. Eli se on ainut keino, millä voidaan estää sen kortin väärinkäyttö. Et jos kortti jää tarpeettomaksi, niin se kannattaa ehdottomasti sulkea. Ja siinä oli tämä mun esitys ja tässä on nyt vielä tämä yhteystieto. Eli asiakashallinta.th-varmenne@vrk.fi on se, mistä kannattaa lähteä näissä sopimusasioissa liikkeelle. Kiitos paljon.